Jesus Christ, Tommy. You're confessing to a shootout in a church. And I ain't even to the hard stuff yet. You know I could take you in right now, put you behind bars until you're old and gray. Maybe. If you think you can make any of it stick. But then you'd never know about Morello. Hey, fellas. Sorry to keep you waiting. My shift just started. What you having? 2 lunch specials, please. And more coffee. You know what? Let's bring the whole pot. All right, we've come this far together. What kind of heat did you get from the church? It's a strange thing. Nothing really came of it all. Always figured Salieri paid off someone somewhere because it wasn't even in the papers. We just had to lay low for 7, 8 months. The cops kept showing up at the bar just to remind us they were watching. And Frank caught wind that Morello was helping Galati get reelected, hoping he'd go after the Don. Well, I recovered some account books from Morello's offices. 33 was a pretty good year for him. Bastard knew we were bleeding out before we did. While we were busy keeping our heads down, he started moving in on our rackets. Quiet at first, a few trucks go missing. Top burner has one too many highballs, drives off a bridge. One of our regular pickups suddenly closes up shop, moves upstate. You didn't catch on? Not me. I think maybe Paulie smelled something. But even with the cops looking over our shoulders and Morello circling, we were still making good money. And with the Don worried about keeping the heat off, we didn't have much to do. Except drink, have a few laughs. Every time I went into Salieri's, there was Sarah. So it was a good year. Until Frank. Coletti, Don's consigliere. Yeah, that's right. He set me straight. He set us all straight. There's a lot of buzz around town about you guys. Yeah, we got into a little scrap last night. It's no big deal. I don't care about the bar fight, Tom. I care how it looks when you walk into a club and by everyone around. We gotta do something with our dough. Then blow it at the track on Sunday. Or take a dame to a show. Or invest it for Christ's sake. You want me to become one of those Wall Street boys? Don't sass me, Tommy. I'm trying to teach you the ropes so you don't get strangled by them. You ever have a dog, Tom? Sure. Little mutt when I was a kid. When I was 8 or 9, before I came over from Sicily, I had this beautiful, skinny Cerneco dell'Etna. Like a little greyhound. Fastest dog you've ever seen. That's how I met the Don. We started setting up races together. Betting on her with coins and rifle shells. There wasn't another dog that could catch her. She never lost. Until the day she did. We were only out a pocket knife, but I never saw the Don so angry. She got old on you? No. Pregnant. She went into heat, got out of the yard, and every dog in town had a turn. You're like that dog, Tommy. Every time you flash your money around, you're a bitch in heat. And everyone in that club is now looking to fuck you. And once you get fucked, you're no good to us. Do you understand? You made your point. Good. Because you need to think about your career here. Look, Paulie's at his ceiling. He's the guy we want in a tussle, but he's not smart enough to run anything. Sam is loyal, but he has no vision. But you, Tommy, you could run this town someday. Well, I appreciate that, Frank. So, what happened to the dog? The Don tried to drown her. I broke his nose. You can let me off here. Give Sarah my best, Tommy.
Back then, everything went through Frank. The plans, the orders, the money. You could get the call day or night. Tommy. Frank says to wait for him in the garage out in the back, eh? You got the job, I think. Thanks, Luigi. Sarah's cooking. She's bringing something over. In this rain? She's a good girl. I'll see you tomorrow, Luigi. No niin, taas oli karamellit suussa justiinsa. Sä oot täällä jo pistämässä paikkoja kiinni. You know, it's good to see a smile back on Sarah's face. Yes, it is. Read note. Luigi, Sarah loaned these books to March. Please return them with our thanks, Frank. Okei. Taitaa olla sen aika, että ensinnäkin mä käyn tässä kokoushuoneessa. Täällä oli jotain. What the hell is this? Confirming a visit as planned. Can't wait to see you all again. Aha. Okei. Käydään siellä yläkerrassa. Epäilen, että siellä voisi taas olla jotain. Jaha, ja siinä taas jostain syystä ihan pikkasen lagas hommelit. Terve. Täällä ei ole mitään taaskaan. Ai nyt kun mä en taas pääse tänne, viimeis kun mä täällä pyörin, niin mä pääsin kyllä näistä ovista. Okei. Not this time. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, mitä mä en oo vielä pelannut tässä Definitive Editionissa. We got called out to a hit. Some politician on the take. And this storm's just raging. Right? And we're driving out to the burbs to cap this guy. The street lights weren't so good, so we're driving in the dark. We get to the house, and we're about to make our move. Then there's this lightning flash. And for a split second, in the front yard, I see this head just sitting there, staring. Cut off at the neck. Nah, this ain't true. Some other crew had already been out to the house that night. Guess the guy had more than his share of enemies. They never found the body. Bullshit. God's truth. Hey, Tommy. You good? Yeah. Wet, but good. En vaan kuuntele sun kauhutarinas. Vinski kotona. No terve, Vinski. Jumalauta, äijä nukkuu. Get out of here. Filthy punk. Pitäisikö herättää se? Törmätään siihen. Ei se tunnu heräävä. Katsotaan mitä meillä täällä olisi. Mä ton puukon haluun taas. Mä en ole vielä kertaakaan päässyt oikeastaan käyttämään puukkoa. Mikäs pyssy mä haluttais tänään? En mä tämmöstä pientä. Mä halusin ton mikä tossa pöydällä. Tossa mikä siinä pöydällä on. Se iso. No moi. Hop. Tääkää. Katos olisi toi kultainenkin, mutta ei me sitä tarvita. Molotovin koktaileja mä kyllä kaipaisin. Ne ois tosi kiva lisä tähän hommaan, mutta jostain syystä mä en semmosia saa. On kyllä hyvin ikävää. No niin. Takaisin sateeseen astelen. Ois toi oikein biisi? Thanks for waiting, Tom.
The Don and I had to go over last month's numbers again. Sure. So what's the job? I want you to help Sam and Paulie with the shipment we've got coming in tonight. Good stuff? Straight from Canada. Where do you need me? Sam's gone to meet our friends from the north at the farm outside of town. Paulie will oversee the trucks bringing the shipment into the city. But I want you to go with him. Be an extra pair of eyes. Make sure it all goes smoothly. Okay. Get the car from Ralphie and meet Paulie at the warehouse. He's got heaters in case you run into any trouble. Sure, Frank. No problem. Good. Now bring the Canadian home safe, Tommy. There is already a case earmarked for the Don. Alright. Tulikin tossa mieleen. Mä jouduin siis pelaamaan viimekertaiset nauhoitukset osittain uudelleen. Niin mä en jaksanut sitä ruveta hardilla vetää, niin mä pistin easylle. Ihan vaan sen takia pyrittiin vetää uudestaan, että mä sain... Thanks, Ralph. Että mä sain noin välivideot nauhalle. Se olisi muuten skipannut osan niistä. Se on vaihtanut kuvaa täällä ollenkaan. Ei, se on edelleen vammasta ja hänestä kuva. Olis sä vihdoinkin raivannut noin portaat vapaaksi? Ei tietenkään sitäkään. Joo, ehkä mä vaan... Working away, Ralphie? I sleep when Frank sleeps. Man, he's been working us hard. Morello's taking bites out of business everywhere else, Ralph. Booze racket's where we shine. We gotta stay ahead someplace. Well, I just fixed the cars that time. I changed the plates again. You can't be too careful. See you in the morning. Okay. Ai että Ralfi on kyllä... Se on sympis tyyppi. Niin. Sitten lähdetään. Se on tuunaillut meillä auton kuntoon. En tiedä, jotenkin sadekeli. Se on kyllä ihan hieno. Ja tässä pelissä mun mielestä ihan hyvin toteutettu tuo sade kyllä. Ei ollenkaan hassumman näköinen. Toisin kuin vaikka jossain muussa Definitive Editionissa, vaikka semmossa GTA 3 esimerkiksi oli ainakin ihan karsee. Tosin mä en nyt tiedä, kyllähän niitä korjailtu on, mutta en mä oo koskenutkaan niin. Saas nähdä sitten joskus, kun vehkeet, jolla kuvailla vaikka noin 4K:ta, niin sitten voisi ehkä palata niiden pelien pariin, mutta tässä on aika paljon muutakin pelejä, mitä pelata. Mutta nyt tuli itse mieleen myös semmonen ajatus, että huomaan, että tässä pelissä ei ihan hirveästi pääse ajelemaan ja tutkiin kaupunkia, vaan tässä on jo ihan sillain mukavan kokoinen mappi, mutta sä et pääse tutkiin tätä, koska sulla on vaan ajettava paikasta paikkaa. Voisinhan mä nytkin lähteä ja seikkailee ympäriinsä, mutta tässä on aina niinku tää, että tässä on joku tehtävä menossa. Ei oo semmoista vapaata ajelua, mikä tossa sitten toisaalta on mun mielestä ihan kiva, koska GTA-peleissä niin siellä on paljon sitä ajelua, että sun pitää mennä paikkaan, ottaa tehtävä vastaan. Sitten peli vasta etenee. Tässä se tapahtuu sillä tavalla, että kun sä niin sanotusti palautat tehtävän, niin sulla alkaa heti uusi. Ei tuu semmoista ylimääräistä ajelua. Se on vähän makukysymys, kummasta tykkää. Mulla se menee ehkä sillä tavalla, että mä tykkään molemmista vuorotelle. Jotenkin ei ole ihan selkeätä linjaa siitä. Mutta toisaalta en mä tiedä, ei mulla tässä nyt tuu semmoista fiilistäkään, että mä nyt välttämättä halusin ihan joka talon käydä täällä tutkimassa. Tää omalla tavallaan pitää aika hyvin mun mielestä koossa tän
pelin, että mitä tehdään ja näin poispäin. Ja tarinastahan mä kyllä oon tähän mennessäkin ja siinä klassikissakin nauttinut huomattavan paljon. Pakko kyllä sanoa, että mä oon hyvin tyytyväinen tähän Definitive-versioon. Hyvin on tehty. Ja saatu pidettyä se alkuperäisen pelin tunnelma yllä. Uskaltaisiko ottaa limitterin pois nyt kuitenkin? Ei ole paljon mitään, kun ei ole ketään kyydissä, niin ei ole mitään keskustelua menossa tässä. Rupeaa jo vähän ahdistaa, kun joutuu tämmöisessä pelissä juttelemaan ajomatkoissa. No niin, nyt ruvetaan onneksi olla jo mestoilla. Tänne näin. Come on, Tom! Hey! Watch it, pal. Just dry it out. Sorry. You know this place? Yeah. We've done a few pickups at the farm before. Don't worry. There ain't nothing but cow shit and shine out here. It's gonna be an easy few clams. Boys will load up the trucks, and we'll come straight back. Yeah, let's make it quick. I got someplace to be. You see it, Sarah, later. Luigi's little girl, your night shift. You're something else, pal. Protecting the girl's virginity one day and taking it the next. Lay off, Polly. Come on. I'm just kidding. She's a good girl. You settle down, she'll straighten you right out. I'm going home to a couch. Now, I wonder what kind of stories she could tell about her old man, though. Luigi was a stone-cold killer back in the day. I wouldn't know. You know she's been helping out behind the bar since she was a kid. I bet she's seen and heard a few things. Probably knows more about our business than we do. She knows enough not to ask me too many questions. That's good. She won't ever make a liar out of you. Christ. You ought to marry her just for that. God damn it. Sam should be waiting here, but I don't see him. Something smells off. Don't let your pecker get all shriveled up. Probably just trying to get out of the rain. Or into the bootleg. That'll wake him. He ain't coming. Okay. Let's go find him. That bastard is just 3 sheets, and I'm wrecking a new suit for nothing. I swear I'm gonna kill him. Here. Just in case Frank was right. I'm gonna go grab them boys, get them sorted out. You go ahead, see what's what. We'll catch up with you. Alright. Itse asiassa tuossa aiemmin sanoin, että en ollut pelannut vielä siitä hetkestä eteenpäin, mutta tähän asti mä oon pelannut, mutta mä itse asiassa en ole nauhoitellut tätä kohtaa. Katsotaan mitä täältä löytyy. 1/4 out of work. Ja Hassi sitten sihteerille töitä. Otetaan häneen taas etäyhteys. No. Sieltä saadaan suomennos meille.
neljännes pois työtä hallituksen raportti ei osoittaa hidastuksen loppua. Tähän mennessä toteutetut toimet eivät ole pystyneet pysäyttämään talouden laskua. Työttömyysaste on 25%. Maatilojen ulosmittaukset ovat korkeimmillaan 2 vuoteen, kun pienviljelijät taistelevat yhdessä taloudellisten vaikeuksien ja High Plainsin tukehtuvien pölymyrskyjen uhkaa vastaan. Vastauksena presidentti ehdottaa uutta lainsäädäntöä pankkijärjestelmän vakauttamiseksi. Okei, 1933. Kovia aikoja kyllä. Eipä tässä nyt tunnu, että koskaan olisi kauhean helppoa ollut. Joka aikakaudella omat vääntönsä.